Mun perheeseen kuuluu mun tytär Niia, vuosi ja 10 kuukautta, ja sitten tää pikkuvauva, joka nyt on 3 viikkoa vanha. Molemmat lapset on saanut alkunsa tutun luovuttajan kanssa ihan kotioloissa, kotikonstein, ja molemmilla on sama isä, ja meidän perhe on aika tiiviisti vaan me 3. Lyhyesti sanottuna periaatteessa meillä on sellainen sopimus, että hänellä ei ole mitään oikeuksia, mutta ei myöskään mitään velvollisuuksia. Että hän on auttanut mua rakentaa tämän perheen ja hän on lasten isä ja sitä ei tule häneltä kukaan koskaan pois ottamaan, mutta hän ei meidän arjessa näy ja mä en hyväksytä hänellä mitään päätöksiä enkä silleen, mutta kerron missä mennään. Mä luulen, että siinä vaiheessa, kun lapset on sen ikäisiä, että ne tajuaa kysyä, että miten me ollaan saatu alkumme, niin siitä pystyy jo keskustelemaan aika hyvin. Että sit voi kertoa jo ihan rehellisesti, että äiti ja isi ei ole koskaan ollut yhdessä, kun ei ne rakasta toisiaan, mutta ne on molemmat on halunnut, että te olette olemassa ja teidät on tehty ja äiti asuu teidän kanssa ja isi ei. Ja näin hyvin simppelisti ja rehellisesti. Mentiin sinne lastenvalvojalle, niin hän sitten siellä totta kai kysyi, että kuka on lapsen isä. Ja sitten siinä vaiheessa mä vastasin vaan hänelle, että lapsen isä on, henkilöllisyys on mulla tiedossa. Ja lapsi tulee saamaan sen tietoonsa ihan pienestä pitäen, mutta että mä en niitä tietoja luovuta lastenvalvojalle. Niin siinä vaiheessa lastenvalvoja ei pysty jatkamaan isyyden selvittämistä. Ja siinä vaiheessa se isyyden selvittäminen keskeytetään. No, neuvolassa on tullut puheeksi. Neuvolassa on tullut myös puheeksi meidän yhden vanhemman sateenkaariperheys, mikä ei silleen hirveästi kuitenkaan sateenkaariperheys meissä näy, kun yksin on. Mulla on molemmissa synnytyksissä ollut ihan huikeat kokemukset niistä synnytyssairaalan ihmisistä, että kätilöt ja lääkärit ja hoitajat, kaikki ketä siellä on ollut, niin on ollut kyllä tosi ihania ja tehnyt ihan parasta työtä, mitä on voinut ikinä odottaa. Niian päiväkoti on aivan huippupaikka, siellä on ihanat hoitajat ja mä kerroin, että mä oon yksin ja sitten kävi ilmi, että Niia on saanut alkunsa luovuttajan kanssa ja että minkä takia mä oon käyttänyt luovuttajaa, niin mä koin, että mun pitää ehkä nyt kertoa sitten sekin asia siellä ja sitten mihinkään ne ei ole suhtautunut huonosti, että ne on esittänyt tosi fiksuja kysymyksiä, ollut silleen, että okei, että hyvä tietää, että isä ei ole perinteinen isä, että miten haluatte just nämä isänpäiväkorttiasiat ja kaikkia. Ja sitten he on kysynyt, että miten mä toivon, että meihin suhtaudutaan sen sijaan, että he olisi alkanut suhtautumaan jollain oletetulla tavalla. Niin se on ollut mun mielestä kauhean kiva. Ei ole mistään, ei päiväkodista, ei neuvoloista, ei mistään. Mulla ei ole yhtäkään huonoa kokemusta meihin suhtautumisella. Varmaan paljon vaikuttaa sekin, kun on avoimesti itse puhunut asioista ja ollut avoimesti sanonut, että multa voi kysyä ja mulle voi kertoa ja näin. Niin sitten ne asiat menee paljon mukavammin. Mä näen myös hirveästi positiivista siinä yksin olemisessa, niin on ollut ihan pitkään tyytyväinen näinkin, mutta sanotaan, että 5 vuoden tähtäimellä, niin kyllä mä toivoisin näkeväni meidän perheessä ainakin se 1 aikuisen verran lisää. No, mun mielestä ihan ehdoton on se, että vaikka olisi 1 vanhemman perhe, niin ei koskaan pitäisi lähteä siihen yksin. Että jos elämän tilanne on se, että sulla ei ole ketään ystävää tai sukulaista tai kaveria, ketä sua tukee, niin niitä lapsia ei pidä tehdä siihen yksinäisyyteen. Et siinä kuitenkin tarvii tosi paljon apua ihmisiltä. Pitää tuntea itsensä sen verran, että tietää, että milloin on vaan väsynyt ja milloin on oikeasti väsynyt ja milloin on ihan tosi loppu. Ei tarvii jaksaa ja pystyä kaikkeen. Se oli semmoinen asia, minkä mä opin esikoisen kanssa silloin, että vaikka mä oon yksin lähtenyt tähän, niin ei mun tarvii olla semmoinen kaikkivoipainen, että kyllä mäkin saan väsyä ja kyllä mäkin saan pyytää apua. Ja nyt sitä on kuitenkin 2 pienen lapsen kanssa silleen, että se, että niillä on puhtaat vaatteet ja ruokaa mahassa ja turvallinen lämmin olla, niin se on täysin mun vastuulla. Ja sit sitä saa olla tosi ylpeä itsestänsä joka aamu ja ilta, että hei vitsi, että taas 1 vuorokausi meni. Ja taas niillä on puhtaat vaatteet, ja taas niillä on ruokaa maha täynnä ja taas niillä on kaikki hyvin. Ja se on aika siisti fiilis.